Ville, mikä on sun ykkös lähitaistelumuuvi? No eihän tähän ole kuin yksi oikea vastaus. Se on Chuck Norrisin Roundhouse Kick. <laughs> no niin, pistin kiinni, sillä tänään puhutaan lähitaistelusta. Tervetuloa takaisin Mighty Finland Podcast informaatiotilaa. Puhutaan tosiaan lähitaistelusta ja erityisesti sotilas- ja kontekstista, kontekstissa. Ja puhutaan siitä pitkän linjan ammattisotilaan ja voimakäyttökouluttaja Petteri Kantolaan kanssa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Joo, tervetuloa. Joo, katsotaan tässä jaksossa tai selvitetään, että onko se roundhouse se ainoa oikea temppu vai onko ehkä jotain muitakin temppuja teräviä, mitä voisi tehdä. Niin, ää, alustetaan vähän niille, jotka kenties ei ole edellistä jaksoa kuunnellut, niin kerropa vähän sun ammattia osaamistaustasta ja nyt etenkin sit just siihen niin lähitaistelu-aspektiin liittyen. Joo, mä olin tota ammattisotilaana käytännössä koko aikuisikäni. 18, 19 ikävuodesta, siis kun puhutaan ammattisotilasta, niin 19 ikävuodesta 45 asti. Ja, ja tota, mä oon kamppailulajeja treenannut vuodesta 84, kamppailu, ja itsepuolustuslajeja. Vuodesta 84 enemmän ja vähemmän keskeytymättömästi. Välillä on ollut vähän hiljaisempaa, välillä aktiivisempaa. Ja tota, se aika, minkä mä olin puolustusvoimissa, niin sen jälkeen, kun mun sotilaslentäjähommat jäi vähän vähäisemmälle, niin silloin mä aika aktiivisesti olin mukana myös niin kuin reserviläiskoulutuksessa. Et yksi mun tehtävistä oli koulutuspäällikkö, mille kuuluu muun mm. muassa maanpuolustuskoulutusyhdistyksen tuki, niin kuin joukko-osaston antama tuki maanpuolustuskoulutusyhdistykselle. Ja tota, silloin, jo, silloin jo mä, mä tein semmoisia vähän epäkonventionaalisia juttuja ilmavoimia. että esimerkiksi joku semmoinen Never heard Pauli Salo tuolta tarkkaampuja puolelta <coughs> muun muassa, niin sen kanssa vedettiin siinä 2000-luvun ihan alussa niin tarkkaampuja kursseja. Ja, ja tota, mä oon niin tarkkaampuja koulutusta, on itse saanut Amerikan, Amerikan kavereilta ja sitten tuonut sitä, jalkauttanut sitä Paulin kanssa Suomeen. Ja sitten Paulihan teki niin kuin aivan laadukkaan, huippulaadukkaan tuotteen koko tästä tarkkaammunta kurssikokonaisuudesta ja muuta vastaavaa. Ja ja tota, sitten toimintaa rakennetulla alueella ja taktista pistoolia, taktista kivääriä muuta vastaavaa. Mutta sitten yksi juttu oli semmoinen, että, että mikä tavalla vähän putosi tuohon väliin oli semmoinen, että mitä se sotilas tekee, jos ei se pysty käyttämään sitä asettansa? Tai, tai tulee joku yllättävä tilanne. Niin, niin tota, mä sitten kouluttauduin itse 2006 vuonna taisi olla. Mä, olin, mä aloitin Kravmagan harrastamisen. 97 muistaakseni se oli, joo, ei kun 98, 97, 98 jotain sitä luokkaa. Ja, ja tota, oli siinäkin sitten ohjaajaksi aika äkkiä. 2006 mä menin sotilas ohjaajakoulutukseen Puolaan, ensimmäiseen laskuvarjo, ei kun ensimmäiseen maahanlaskurykmenttiin, jos se oli nimeltään ja tota noin, niin me oltiin pari viikkoa treenailtiin siellä puolalaisten kanssa ja sitten sen jälkeen niin taas kuin ilmapallo kotimaahan ja, ja tota noin, niin vetää juttuja ja sitten niin huomattiin semmoinen homma, että itse asiassa sotilaat aika vähän niin tietää näistä asioista. Kuitenkin, että se, se on aika paljon, tosi paljon niin muuta osattavaa tavallaan. Sotila on hirveä skaala sitä, mitä sen pitäisi osata ja tämmöistä ja, ja tota. sitten, sitten niin tuli toi Jyrki Saario Defendo. Itse asiassa mä rupesin silloin noin about 2006 paikkeen vetään sitäkin. Ja, ja tota, Saario Jyrki mä olin tuntenut jo sieltä silloin, kun Jyrki veti Suomessa Krav Magaa ja sitten Jyrki erikoistui tähän Defendoon, niin, niin tota, sitten, sitten, mä rupesin kehittämään Defendoa tämmöistä vastaavalaista kun niin kuin sotilas Magaan, niin sotilaslinjaa siihen, Joo. siihen, Defendoon. Eli, eli onko siis... Niin. Tähän väliin vaan kysymys, tyystä, että onko Defendo siis niin käytännössä Krav Maga-sotilaskontekstissa vai ei? Se, se on tota niinku Krav yksinkertaistettu versio. Okei. Okay. Eli, eli siinä on, siinä on niin perustavaa laatu olevia yhtäläisyyksiä, mutta myös erilaisuuksia. Että, et tota, siinä, missä Maga perustuu mahdollisimman nopeeseen vastahyökkäykseen, niin Defendos on rakennettu enemmän silleen, että vähän niin kuin urheilukamppailussa toimivien tekniikoiden pohjalle itsepuolustusjärjestelmä, joka perustuu vähän enemmän niin kuin kontrolliin. Eli se sopii niin kuin esimerkiksi voimankäyttöammattilaisille taas paremmin, koska siinä otetaan haltuun. Siinä on helpompi tavallaan niin kuin ottaa haltuun henkilö. Sitten se, että että jos me otetaan henkilö haltuun, niin itsepuolustuskontekstissa voi tarkoittaa sitä, että me kaadetaan se maahan, että me voidaan juosta pakoon voiman käyttäjälle, esimerkiksi järjestyksen järjestyksenvalvojalle, poliisille. Se voi tarkoittaa sitä, että me laitetaan sen käsirautoihin, kun se on hallussa. Sotilaalle se voi tarkoittaa sitä, että kun se on kaadettu maahan, mulla on helpompi puukottaa sitä kurkkuun. Mutta se perustekniikka ei muutu niin paljon siitä, että miten se rakennetaan. Ja kun siinä on ollut tavoitteena luoda mahdollisimman yksinkertainen järjestelmä, mutta kuitenkin riittävän hyvä niin, niin tuota, se vei mut tavallaan mennessä. Ja sitten mä oon ollutkin siinä nyt viiden asteen mustavyö siinä Defendossa, eli niin kuin yksi maailman korkeimmista tasoista, ja mulle kuuluu niin kuin maailmanlaajuisesti. Tämä Saario Academio on nyt niin kuin useissa eri maissa toimintaa, esimerkiksi Euroopassa, niin kuin Puola, Unkari, Tsekki, tämmöiset on niin isoja toimijoita. Siellä on, siellä on tosi paljon harrastajia. Sitten Suomi, Ruotsi, niin sitten on jotain niin kun yksittäisiä Yhdysvalloissa, jotain yksittäisiä saleja ja tämmöisiä. Niin, niin mulle kuuluu tavallaan niin sen lisäksi, että mä koulutan esimerkiksi Defendo-ohjaajia, jotka opettaa eteenpäin, niin sitten mulle kuuluu tavallaan tämä sotilaslinjan niin päävastuu. Pää että sen järjestelmän kehittämisestä esimerkiksi ja muuta me tehdään sitten muiden ohjaajien kanssa, kun mietitään niitä juttuja. Että oikeastaan sieltä kontekstista se on hyvinkin pitkälle lähtenyt. Joo, joo. Tähän väliin täytyy muuten sanoa vielä sekin, että, että tota, kuulostaa suhteellisen rajulta rokilta tuo niinku puolalaisten maahanlaskujoukkojen krammagasin. Se. Jos se, kuulostaa siitä, että kyllä. siellä ei niinku heikkohermoisen kannata lähteä kokeilemaan. Ei, se, se, oli kyllä ihan reipas. Reipas pari viikkoa siellä. <laughs> Mä olen aikaa käynyt krammagaa peruskurssi. Mä voin summaa sen siihen, että tota, potkaisen munille, lyön naamaan, lyön naamaan, lyön potkaisen munille ja haneen. Joo, aika pitkälle se, että, että siihen, niin. Silloin semmoisen jakkijääkärille no. suhteellisen, tiedätkö, niin joo. Kun... <laughs> Kyllä, mutta mut joo, vielä, vielä ihan niin kuin aidosti, niin täytyy sanoa just, että ehkä oman varusmiespalveluksen aikana yllätti jopa se, kuinka pienessä roolissa mikään niin ei-aseellinen voimankäyttö puolustusvoimissa on silleen lähtökohtaisesti varusmiespalvelustasolla ainakin. Joo, joo ja mun, tota, mun piti kysyä frendeiltä, jotka on sitten niin kuin vähän nuorempaa saapumiserää, että oliko siellä lähitaistelukoulutusta, niin sit vastakysymys oli, että tarkoitatko rynkylälyömistä ja lapiolla hakkaamista. Mm. Mä ihan iloinen, että se lapio tuli heti ekassa, että se <laughs> niinku... <laughs> kyllä. Moni on kyllä. on, kuitenkin kehittynyt. Niin, Joo, kyllä. Siinä kyllä. Joo. Tota, siis voimankäyttö ja lähitaistelu on kaksi eri asiaa. Eli voimankäyttö käyttö on toimivaltaisen viranomaisen tai siihen rinnastettavan tämmöisen niin voimankäyttöön oikeutetun toimijan keinoja, jolla saadaan se tietty toimivaltainen tehtävä esimerkiksi vaikka alueella luvattoman henkilön kiinniotto. Jos hän tekee vastarintaa, niin sitten me käytetään tarpeellisia voimakeinoja, että hänet saadaan kiinniotettua esimerkiksi. Lähitaistelussa taas viimeisissä ääripäässä on kyse vihollisen tuhoamisesta, mutta lyhyeltä etäisyydeltä. Joo. Eli, eli tavallaan niin kuin aika paljon on semmoista tilannetta, että, että tota niin kuin tuolla kenressä on pyssyihmisiä ja sitten on kamppailuihmisiä. Mutta aika harvoin nämä on samat ihmiset. Okay. Ja, ja tota noin, niin mä taas olen niin yhdistänyt, että mä oon niin kuin tosi pitkään tehnyt ampumaaseen juttuja, vielä pidempään näitä kamppailujuttuja ja itsepuolustusjuttuja, niin mä oon niin kuin rakentanut tätä systeemiä sellaiseksi, että nämä liittyy saumattomasti toisiinsa. Esimerkiksi se, että jos me kohdataan tältä etäisyydeltä kulman takaa TRA-tilanteessa, me kohdataan tota noin, niin vihollinen, niin mä pyrin ensin ampumaan sinut. Mutta jos mulle tulee häiriö siihen aseeseen, niin mulle ei ole aikaa lähteä poistamaan sitä, vaan mä syötän sulle sitä sammutinta kurkkuun. Joo. Eli, eli tavallaan niinku se, että se, se on enemmänkin state of mind tai tämmöinen attitude-tyyppinen juttu, johon annetaan muutamia työkaluja, kun, kun se, että nämä olisi jotenkin niinku irrallisia toisistaan nämä jutut. Mulle mieleen joku, joku kurssi tai kertsi joskus, missä oltiin, ja siinä tota, Finsoff-taustainen kouluttaja – en nyt lähde selittämään sen enempää sitä tilannetta, mutta sillä, sillä tavalla, että, että, maali, maalimiehet kävi niin kuin lähellä, niin toi kouluttaja vaan sanoi, että, että sitten vaan seuraava veistekurkku, veistä kurkkuun. Sitten mä et niin, niin veistä kurkulle. Joo. Ja sitten se oli kurkkuun. Joo, kyllä. Okei. Joo, joo, joo. no miten hei, sun, kun sulla on taustaa niin sotilasilmailussa, niin mikä sitten sai kiinnostuu alunperin alun perin lähitaistelulajeista? Mikä, mikä veti siellä puoleensa ihan alun perin? No, no kun nis niskan jäykkyys. Niin, no, no se, se niin lähti siitä, että koska se, se, se lentäminen tai se suihkukone lentäminen jäi siihen. Ja, ja tota noin, niin se että piti keksiä jotain muuta miehekästä tekemistä. <laughs> niin, tota noin, niin, oikeastaan sieltä. Mutta se, että mä, mä tosiaan niin kuin alun perin lähdin periaatteella se, että ei lähiö, lähiö, lähiökunnan lasta, joka on vuotta muita nuorempia, ja vähän heiveröinen ja, ja tolleen noin, että sitä kiusattaisi yläasteella isossa kaupungissa, niin tota, aloitin silloin treenaamaan sitten niin kuin itsepuolustuslajeja vuonna 1984 eli 12-vuotiaana ja sitten se lähti niin alun perin siitä motiv, ihan motivaatiosta silleen, että mä haluan suojella mun henkilökohtaista koskemattomuutta ja, ja tota, tälleen ja sitten se muodostui elämäntavaksi. Nyt kun siitä rupeaa olemaan tosiaan ihan kohta 40 vuotta, niin tavallaan sitä, siihen on vain jo niin tottunut, että ei osaa niinku oikeastaan mitään muutakaan. Niin, <tosimuksella> niin, niin, just, <tosimuksella> niin, tai, tai no osaa paljonkin muutakin, <tosimuksella> <tosimuksella> niin, mutta, <tosimuksella> mutta, mutta senkin niin kuin tavallaan että, että se siitä treenaamisesta. Ja, ja, ja Sitten tota, se, että jotenkin se sotilaslentäjä puolella, niin se tavallaan miten strukturoidaan opetettua, niin musta on niin kuin annettu palaute, että mä oon niin erinomainen kouluttaja siinä, että mä, pyrin löy mä pystyn löytämään olennaisen ja mä osaan pukea sen sellaiseksi, että se koulutettava pystyy omaksumaan sen niin kuin helposti. Joo. Että tää on niin kuin tavallaan se mun vahvuus, jota me on yritetty sitten tuoda tässä kaikessa opettajakoulutuksessa ja muuta, kun me koulutetaan näitä sekä itsepuolustuksista, että voimakäytön että lähitaistelun kouluttajia, niin, niin mitä me niin kuin rakennetaan niille se koulutus sellaiseksi, että, että he oppisivat opettamaan, yksinkertaistamaan ja opettamaan. Joo, tuota. <tos> <tos> koitan taas jostain napata kiinni. Mulla tuli tuommoinen, kun sä puhuit siitä, että et, et, niin kun ampuvat ihmiset ja lähitaisteluihmiset on usein eri tyyppiä ja sä koitat niin kun yhdistää niitä, niin onko tämä sitten joku tällainen niin ampumaradalla sit semmoinen, että se on niin kun pääse, pääase, sivuase, pääase ja sitten tuota, when all else fails, niin sitten mm. on vielä semmoinen niin jatkorasti, missä sitten mennään pikkupainille jonkun nuke kanssa tai jotain Kyllä. tämmöistä. Joo, eli, eli tavallaan niin kuin, nämä ei ole toisistaan irrallisia juttuja, niin kuin lähtökohtaisesti. Et me ollaan rakennettu nyt tuon mun tiimin kanssa, siellä on, siellä on tämmöinen kaveri, musko Jarkko Savilepo, joka tuo pirkaamaan, se on yksi meidän Defendon mustista vöistä, joka, joka on kanssa tosi pitkään ollut, hän on ollut hyvin pitkä kamppailutausta ja, ja tota, itse niin hän on nyt pyörittänyt käytännössä sen jälkeen, kun mä vedin muutamat, muutamat näitä MPK-lähitaistelukursseja. Me, me on, tehty siellä semmoinen niin oma kokonaisuus, että on mä vedetty Pirkanmaalla nyt jo varmaan kymmenen vuotta kohta. Ja sitten tota, Helsingissä ollaan käyty vetämässä Tuusulassa ja tota, noin, niin Oulussa tämmöisiä, että ollaan niin kuin, meitä on tilattu vetää muihinkin. Sitten me on koulutettu ohjaajia, jotka nykyään vetää Helsingissä ja Oulussa ja, ja tälleen. Niin, niin tota, on tehty tämmöinen kokonaisuus, missä on yksi tämmöinen niin per lähitaistelun perusteet, joka on periaatteessa Defendon peruskurssi tiivistettynä kahteen päivään. Sitten on lähitaistelu ykkönen, joka sisältää muutamia perustekniikoita ja sen lisäksi rynnäkkökiväärillä ampumisen lähitaistelutilanteissa. Ja tämä me tehdään ihan. Sitten niin kuin ampuma radalla. Joo joo. Silleen, että me, me, meillä on tietyt, tietyt, asennot, mistä on esimerkiksi, äh, on, tämä on hupaisa, kun me alettiin käyttää tätä asentoa, niin tämä oli siirty sen jälkeen esimerkiksi kaartiin aika nopeasti, jota nykyään käytetään, kun aikaisemmin oli, oli semmoinen, että aina oli niinku, et perä, peräolalla ja piippu alaspäin, niin nykyään on se, että perä olan yli yeah. ja, ase lyhyenä edessä. tämä oli taas sit, mä, mä niinku sain tämän amerikkalaiset kouluttajalta, että tämmöinen niinku CQB, juttu. Että sä voit MP-vitosella ja karbiinilla ja muuta, sä lyhennät sitä asettaa, ettei sitä tulisi niin paljon näkyviin sinne, kun sä meet eteen. Ja niin sitä, että Hei, helvetti, tästä on ihan helvetin hyvä lyödä esimerkiksi sillä aseella, kun se on tässä asennossa. Ja, ja sä lyhennät sitä ja se on hyvin nopea ampuu, joko suunnattu laukaus. Et jos se on esimerkiksi vähemmän vaarallinen niin laukaus, mutta lantioon tai sillä on liivit päällä tai muuta ja alas keskelle ylös ja kaikki tämmöiset. Ja kehitettiin niin sitten systeemiä, että asetta käsitellään tällä tavalla, että lyhyt ja pitkä ja, ja tota, jos yhtäkkiä se ei toimikaan, niin sama liike, jolla mä vien sen aseen pitkään asentoon, niin se toimii myös piippulyöntinä. Ja, ja kaikki tämmöiset, että rakennettiin semmoinen kokonaisuus, että olisi mahdollisimman yksinkertainen ja lyhyestikin opetettavissa, että kun siellä ei välttämättä sotilaille ei ole niin kauheasti aikaa tämmöiseen pieneen niin kuin marginaaliseen juttuun tavallaan, niin me esimerkiksi maakin peruskursseilla, meidän kouluttajat on vetänyt Pirkanmaalla jo vuosia, se on puolentoista tunnin pakettia osana sitä maakin peruskurssia, jos on ollut jotain näitä lähitaisteluun liittyviä juttuja. Et lähinnä enemmän semmoisen niin ajatusten herättäjänä asenteellisena, että, että tota, tee jotain ja tässä on sulle joku eväs, mitä tehdä, jos ei mitään muuta keksi. Just näin, nimenomaan semmoinen, niin Bridge the gap, niitä mm, on tuosta... kahden asian välillä nimenomaan, kyllä. että se ja ei ole joko sitä, kyllä. että sulla on rynkky kädessä ja saa ammut. Vaan, nimenomaan, ja, ja myös, kun joo. se, se niinku ongelma, huomattiin tavallaan se ongelma ja liittyy se sieltä, sieltä tota ilmavoimapuolelta semmoinen, että et kun meillä tuli tarve kouluttaa kansainvälisiä valmiusyksikköön kavereita, niin sieltä tuli esimerkiksi tämmöinen kysymys, että mitä sä teet, jos joku yrittää tarttua sun aseeseen, että sä oot jossain kriisinhallintaoperaatiossa tai muuta tämmöistä, Se voi olla, että se ei ole niin täyssota esimerkiksi ja sä oot vaikka jossain paikalla, ja siinä on joku paikallinen, joku yrittää tarttua sun aseeseen, mitä sä teet? Mahdollistaako voimankäytön säädökset esimerkiksi sillä aseella ampumisen? Saako sulla olla esimerkiksi patruuna, patruuna pesäisi. Kaikki on semmoisia asioita, mitä sä et voi varmasti tietää. Äh, mitä sä teet? Että pitäisi olla jotain eväitä, koska silloin huomatte että tavallaan, että se sotilas on niin kuin hyödytön, jos silloin on ase, jos ei ole patruunoita. Mm. Tai tuodaan tämä normaali rauhanajan tilanteeseen, reserviläinen harjoituksessa tai palkattu henkilökunta harjoituksessa. Eihän niillä ole kovia ampumatarvikkeita harjoituksessa lähtökohtaisesti mukana, niin onko se huonompi puolustaa itseä sillä, että sulla on se rautamötti kädessä, kun se sitoo sut ja sä et tiedä mitään, mitä tehdä sillä. Jos joku esimerkiksi tuleekin vaatimaan sulta sitä asettaa, että mä muuten otan sulta ton rynky. Niinpä. Niin, toi oli hauska, kun sanoit, että sotilaalla on nykyään niin kuin paljon asioita, mitä pitää osata, kun kuitenkin ehkä nyt, jos mietitään sotiluutta ammattina, niin sehän on nimenomaan lähtenyt siitä niin kuin Kyllä. Niin, tota, ja pistimiä ei nykyään varmaankaan enää samalla Varmaan on talolla. nähnyt edes. Niin, <laughs> kyllä. Se elää ehkä enintään tuossa pistin kiinnitä käskyssä. Mutta mikä on se lähitaistelun tai lähitaistelun merkitys modernissa sodan käynnissä? Pääasiallisesti niin se on niin kuin henkinen valmistautuminen. Joo. Eli se, se me niin kuin rakennetaan tämä meidän lähitaistelukokonaisuus, se, se MPK on kurssikokonaisuus, mikä on, ollut, mikä on myös tämmöinen Defendo Green, tämä lähitaistelujärjestelmän, niin tämän tavalla se ykköstaso. Että sen, sen koko ohjelman tärkein tarkoitus on olla henkinen koulutus. Ja niin kuin jos olette lukenut nyt Grossmania, On Killing ja On Combat kirjoja, Joo. niin se tavallaan, mitä siellä löydetään tutkimuksissa, on se, että henkilöt, jotka on harjoitellut jotain ihan muuta kuin mitä se oikea taistelu on, niin heillä on ehkä niin kuin suurimpia ongelmia tehdä tarvittaessa sitä päätöstä siitä, siitä tota noin niin vihollisen tappamisesta. Tai jos hän sen tekee, niin he kärsii. Tota niin traumaperäisestä stressireaktiosta niin kuin helpommin kuin semmoiset ihmiset taas, jotka on jo käynyt sen prosessin läpi. Eli tavallaan tämä on myös osaltaan mentaaliharjoittelua. Joo. Jos me valmistaudutaan, skenaarioharjoittelua, jos me jo valmistaudutaan siihen mahdolliseen tilanteeseen, ja ennen kaikkea se, että yllättävässä tilanteessa tätä silmukkaa, me nopeutetaan sitä, että mä havaitsen jonkun jutun, niin mulla onkin heti kaivaa, Pankista, joku ratkaisu siihen. Vähän niin kuin sotakoulussa aikana opetettiin, että jos et tiedä, mitä teet, niin hyökkää. Jos et tiedä, miten hyökätä, niin koukkaa. Jos et tiedä, mistä koukata, niin koukkaa vasemmalle. <laughs> että sulla olisi <on> jonkunnäköinen, <laughs> niin, jonkunnäköinen niin. juttu, missä lähdet tekemään sitä. Että sä teet niitä pieniä päätöksiä, pieniä oikeita päätöksiä ja sitten katsot, että mihin suuntaan se johtaa Just se hmm. juttu. Ja, ja, ja tavallaan niin kuin sotilaalle hyökkäämisen osaaminen on huomattavasti tärkeämpää kuin puolustautumisen osaaminen. Koska useimmiten se, joka ottaa aloitteen voittaa. Eli sun pitäisi temmata se aloite ja hyökätä mahdollisimman nopeasti kaikilla käytettävissä olevilla keinoilla se vastustajan kimppu. Ja yksi osa tätä on just tavallaan semmoinen niin kuin dehumanisointi. Eli se, että, että, jos mä hakkaan sua kivellä naamaan tai puukotan sua kurkkuun kumipuukolla, niin se valmistaa mua siihen, että mä voisin tehdä tämän tilanteen sitten siinä ääritilanteessa. Kun mä oon edes käynyt sen prosessin päässäni läpi ja mä oon harjoitellut niin kuin mentaalisesti sitä, että miten se tapahtuisi, niin, niin, tämä parantaa sitä mun mahdollisuutta tehdä se, se vaikea päätös siinä ääritilanteessa. Aivan, aivan, Ja just se, että jos niinku lähtökohtaisesti se taso, millä isolla osalla varusmiehistä se mm. homma on, niin on just sitä, että niinku ampumeradalla ampumaradalla staattisesta makuasennosta paukutellaan ihan niinku kilpatar, kilpasarjaa tauluun, niin se on aika, aika kaukana sitten kuitenkaan sit niinku sodan tai tappamisen realiteetista. Kyllä. Et, joo. Joo, ja muistuu Näin mieleen hyvin. silloin pari vuotta sitten, kun juteltiin Lehtosen Jannen kanssa. Mm. Ja siellä tuli kysymys yleisöltä just, että mikä on niin kuin yhteys kamppailulajeilla ja niin kuin erikoisjoukkosotilailla. Niin se oli sitä mieltä, että se, niin kuin se yhteys on tosi iso, koska siinä ollaan väkivallan ammattilaisia. Kyllä. Ja, ja tota, kamppailulajit on siinä mielessä niin kuin hyviä, että ne laittaa sut sen tavallaan se äärimmäisen ilmiön kanssa jatkuvasti tekemisiin. Esimerkiksi se, että vaikka... Treenataan brasilialaista jujutsua ja sä taputa toiselle, kun se kuristaa sua. Niin se tarkoittaa sitä, että se olisi voinut tappaa sut. Mm. Eli sun niin säilyy se jalat maassa siinä, että sä tiedät, että no, mä olisin kuollut. Niin. Mm. Ja sä joudut elämään tavallaan niin kuin tämän asian kanssa, niin tämä myös tavallaan se, että kun sä et kuollutkaan, mutta sä teit kaikkeestääkseen, mm. niin se ehkä myös vähentää sitä kuoleman pelkoa. Siinä tilanteessa. Ja kaikkien sotakokemusten perusteella, niin yleensähän ne, ne tyypit sai mannerhemristejä, jotka oli hyväksynyt jo sen, että mä tuun kuolemaan täällä joka tapauksessa. Sitten ne ei kuollutkaan. Aivan. Ja, <laughs> niin, koska just. ne oli just jo ne. tavallaan hyväksynyt sen, niin ne ei pelännyt sitä, sitä niin, vapautti, suorittamista. Vapauttiresursseja niin. sitten taas toimimisen tavallaan eri tavalla. niin. Joo. niin, niin. Ja mä oon joskus miettinyt, että pitäisi tuota, ottaa enemmän tuolla, Siis käydä ottaa pari kertaa turpaan tuollain. Nyt mm. Niin pitäisi nöyränä. Kyllä. Tuota. <laughs> <laughs> ja, ja, muuten itse asiassa tuohon kamppailujuttuihin semmoinenkin, että esimerkiksi se, että et kun niin kuin vaikka Defendos esimerkiksi, niin siinä, siinä käytetään niin sitä laajaa skaalaa. Että treenataan pystyssä sekä kamppailua että puolustautumista. Defendos on niin kuin tämmöinen kaksi juttua, että Jyrki, mestari Jyrki on, se on ihan huikea tyyppi, hän on harjoitellut niin kuin monissa eri maissa, hän on about 50 vuotta treenannut ja tehnyt, hän niin kuin itse piti, että sitä Defendo on hänen niin kuin diplomityö, hän on siihen niin lykännyt kaiken, mitä, mm. mitä, hän on tavallaan niin kuin oppinut, mutta ettei se paisuisi kohtuuttomaksi, niin jos tulee joku juttu, mikä lisätään, niin jotain pitää ottaa pois. Eli pitää tehdä semmoisia tekniikoita, joista mahdollisimman moni sopisi mahdollisimman moneen eri uhkaan. Että se saadaan pidettyä se opeteltavien asioiden määrä. Ja Defendos voisi sanoa, että sä periaatteessa että sä oot voinut, sä osaat kurrikulumin, jossa sä kaksi kertaa viikossa kolme vuotta. Niin sit sä tavallaan niin kuin tiedät kaikkiin yleisimpiin uhkatilanteisiin niin kuin jonkun ratkaisun. Ja, mutta siinä kulkee koko ajan se kamppailutaito sivussa. Eli sä et voi pelkän sen puolustautumisen ja tämmöisen kautta, koska mikään tilanne ei ole tämmöinen koulumainen. se lähtee siitä, että alkuun opetellaan nyrkkeilemään, sitten opetellaan potkunyrkkeilemää, sit opetetaan lukkopaini, sit opetetaan niin vapauttelu. Eli se, että voidaan lyödä matossa ja ja kaikkea muuta, ja opetellaan niin jotain perusteita kaikista näistä. Ja sitten opetellaan myös ihan siellä viimeisellä mustavyön tasoilla, opetellaan veitsitaistelu. Että et tota noin, niin sulla on välineessä, saat teräaseen käteen, miten sä käytät sitä toista teräaseella varustautunutta tai aseetonta vastaan, riippuen siitä, että jos se vaan mahdollistaa se tilanne tavallaan. Sen, että sulla on hengenvaranne uhka, ja mulla ei ole muuta keinoa, niin mitä mä käytän täveistä esimerkiksi. Ja, ja tällä tavalla niin rakennetaan se, että Esimerkiksi niin kuin nyrkkeilyssä, se että sä jatkuvasti altistat itse sille että meidän länsimaisen niin kuin länsimaiseen ihmisyyskäsitykseen kuuluu kasvot hyvin voimakkaasti. Et esimerkiksi niin kuin telotettavat henkilöillähän peitetään silmät ja ja tälle, että jos sä oot, jos sä oot esimerkiksi joutunut panttivangiksi, terroristien panttivangiksi, söt huputetaan. sun mahdollisuus selviytyä hengissä putos just radikaalisti. Joo. Eli, eli tota, se se niin kuin tavallaan dehumanisoi meidän kasvot. Jos mä päivittäin harjoittelussa tai viikoittain opettelen lyömään sua siihen kohtaan, mikä edustaa kaikkea meille sitä <coughs> ihmisyyttä, niin, ihmisyyttä niin. niin se päätös tehdä tarvittaessa se vihollisen kanssa, niin se on huomattavasti matalampi. Aivan, aivan. Eli se on niin kuin ehdollistumista. Joo. Niin, niin, kyllä. Tota, Onko niin lähitaisteluun liittyen jotain myyttiä tai väärää uskomusta, jonka sä haluaisit kumota? Tota, yksi yks on oikeastaan semmoinen, että että niin kuin aika harva kamppailulaji sopii suoraan lähitaisteluun. Eli ei, ei lähitaistelu, niin kuin nimenomaan ymmärretään se, että se on sotilaan tapa tuhota vihollinen lyhyeltä etäisyydeltä, niin, niin tota, ei, ei, ole varsinaisesti olemassa niin sellaista, joka ihan suoraan sopisi sellaisenaan, paitsi nyt tietysti sitten <laughs> tämä. niin kuin <si> ri, aivan. Mutta mut, joka olisi niin rakennettu siihen. Ja on, on sitten olemassa niin tiettyjä sotilasversioita ja muuta vastaavaa. Mutta se, että... Että, että Äh, esimerkiksi just joku tämmöinen, että vaikka munille potkimisen autuus. Nyt mä ajatellaan sitä, niin onko teistä kukaan pudonnut koskaan polkupyörän tangolle esimerkiksi kidin? Aiheuttiko se välittömän lamaantumisen mm. vai tuliko sille, että ei vitsi, nyt mä pysäytän tämän pyörän, laitan sen tuohon ja sen jälkeen. Ai <laughs> Et, kun sä tiesit, että jos, jos mä nyt heittäydyn tähän surkuttelemaan, niin on vielä pahempi, kun mä kaadun tämän pyörän kanssa ja ehkä joku auto ajaa yli tai muuta. Et, jos sulla on niinku kaksi pohdittavana se, kaksi juttua, niin, niin tota, et jos mä nyt annan periksi, niin mulle käy vielä huonommin. Niin mitä luulisit, että jos lähitaistelutilanteessa potkaisee kaveria munille, jos se aiheuttaa vain kipua, niin antaako se periksi, koska se tietää mahdollisesti, että se kuolee, jos se nyt luovuttaa. Eli tavallaan se, että ei, ei voi niinku laskea, ei ole olemassa mitään yksittäistä temppua, että sormi silmää, niin se on ohi. Mä potkasin sitä munille, niin sitten se, se, on ohi. Ei ole semmoista. Ihmiset tekee ihan uskomattomia juttuja silloin, kun niillä on oikeasti hengissä säilyminen. Niin sen takia se pitää niin kuin oikeasti harjoitella. Todella niin kuin, pitää olla se laajempi keinovalikoima ja varautua siihen, että jos se on se äärimmäinen tehtävä, on se, että mun hengissä säilymisen kannat on pakko tuhota toi toinen. Niin se, että mihin mä hyökkään ja kuin paljon ja riittävästi ja mitä mä käytän kaikkea. Joo, ja varmaan siis ne tilanteetkaan niin kuin Harvoin on erityisen määrämuotoisia. Mm. En tiedä, mikä on Ukrainassa se tilanne tai mitä nyt lähi mutta esimerkiksi, eikö tuolla hetkinen, onko se nyt sitten Kiina ja Pakistanin vai Kiina ja Intian välinen raja, missä on jotenkin de aseistettu se alue, että siellä ei saa pitkää asetta Joo. kantaa. tai omaa asetta ei saa käyttää, se... mutta kaikki muu sallit. Joo. Niin, niin kyllä niin. se on aika raju. Eikä oh. sit, ei se ole nimenomaan mikään maailma, mikä vaan ihan mikä tahansa niin kuin Joo. kättä pidempi, Joo. niin varmaan kelpaa siinä vaiheessa. Toh, ihan mielenkiintoinen juttu oli se, että et nyt mä en muista ihan tarkkoja lukuja, mutta, mutta me, mä katsoin, niin kuin Yhdysvalloissa oli tehty Irakin ja Afganistanin perusteella oli tehty tämmöinen lähitaistelututkimus. Ää, siinä on tosi se, se hiukan hämää, me, me, nähdään tässä meidän systeemissä, me nähdään, että lähitaistelu on myös ampumaaseiden käyttäminen. tässä oli laskettu vaan semmoista, jos ei ole käytetty ampumaaseita, niin kuin ampumiseen. Mutta oli tämmöiset, niin kuin, että koska sä oot käyttänyt jotain combatives, joka tarkoittaa niin kuin käytännössä jotain fyysisiä keinoja tai lyömistä aseella tai veitsellä tai patukalla tai jotain muuta vastaavaa. Niin se lopputulos oli se, että, että tota se otoksessa, missä oli jotain about joku tuhat taistelijaa esimerkiksi, niin se oli jotain luokkaa, että yli 20 prosenttia oli joutunut käyttämään jotain uh -huh. lähitaistelujuttuja. Se oli esimerkiksi niin kuin hallintaa, tämmöistä niin voimankäytöllistä, että sä oot ollut tsekkarilla tai kiinniottoja, tehnyt jotain kiinniottoa tai muuta, ja se sun kiinniottama henkilö on tehnyt vastarintaa, sä oot joutunut tekemään jotain niin kuin hallintaotteita, painiotteita, vienyt maahan, sä oot joutunut lyömään, potkasemaan, puukottamaan, lyömään aseella, niin se oli kuitenkin niin kuin yllättävän iso prosentti, kun jotenkin ajattelin, että nykypäivän sodan käyntiä ihan marginaalista, eihän tuommoista tarvii ja muuta, niin se vähän niin kuin yllätti. Joo. Ja, ja kyllähän se siis tavallaan niin kuin nyt taas, kun on katsonut Ukrainassa tapahtuvaa ja, ja, niitä videoita sieltä, niin siinä kohtaa, kun siellä jossain juoksuhaudoissa mennään, niin, niin tosiaan etäisyydet on sangen pieniä ja ei niin kuin sillä tavalla yllätä enää yhtään samalla tavalla kuin ehkä Aivan. Olisi, olisi, vielä pari vuotta takaperin. Kyllä. Ja, kuvitellut. ja, kyllä, just tähän liittyy esimerkiksi tämmöiset niin kuin tosi lähikontaktit. Niin se, mistä meillä ensimmäiseksi lähti, lähti tämä juttu, niin kuin jotenkin muutamien tyyppien kanssa, jotka on kaartissa sijoitettuja reserviläisiä ja muuta, niin ne oli niin heti sitä mieltä, että vitsi, tämä sopii tosi hyvin niin TRA-toimintaan. Ja kun me ollaan sisällä rakennuksessa ja muuta, niin mahdolliset kohtaamiset, ne voivat olla tosi yllättäen. Eli silloin sun täytyy esimerkiksi sun, se joka ampuu ensin, niin se voittaa. Niin se, että sun täytyy avata tuli esimerkiksi, sä et välttämättä kerki tähtäämään niin että ne ampuma-asennot olisivat semmoisia, että mä perustuu aika pitkälle siihen, että mihin mä katson esimerkiksi. Ja tämä on niinku se muun muassa meidän tää, niinku CQB Short-asento, että se lähi lyhyt lähitaisteluasento, missä rynnäkkökivääri on perä olkapään yli ja kun painetaan molemmat kyynärpäät kiinni kroppaan, niin käytännössä se piippu osoittaa silloin siihen mun keskilinjalle. Ja mä pystyn tarvittaessa, mun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin räppästä vaihdinnassa ja ampuu, mä osun sun torsoon aina. Niin. Käytännössä niinku kahden, kolmen metrin etäisyydeltä. Tämä on myös semmoinen aihe, mikä on ei, ei yksi eikä kaksi kertaa kirvottanut aika paljon keskustelua tuolla meidän Instagram-tilillä, kun Joo. On, on ihmisiä nähty kuljettavan tai käsittelevän asetta aseen perä yli olkapää, niin siellä on aika paljon järkyttyneitä ihmisiä Kyllä, ollut. Eihän mä voi tehdä. ikinä voi tehdä tuolla laajausu yhtään mihinkään Joo. muuta. Asiat on aika usein kontekstisidonnaisia. On. Ja, ja, ja se, että me ollaan niin. vedetty, vedetty niin kuin todella monta näitä kursseja. Ja se lähitaistelu ykkönen, missä me ammutaan, me ammutaan muun muassa just tämä tää lähitaistelu, lähitaisteluasento lyhyt ammunta, niin porukka oikein yllättyy, miten ne osuu esimerkiksi kolmesta metristä, niin ne osuu todella hyvin niitä torso-osumia siinä pelkästään vaan, että ne katsoo sinne maaliin just ne maaliin ja painaa vaan sen ase tuohon ja puristaa liipasinta, niin se, on, se on, uskomattoman hyvä se Siin... tarkkuus siinä vartalosuunnatusasennossa. Siin siinä varmaan monenla monenlaiset tyy lampu päässä. Joo, Aha. Kyllä, Niin on. Just näin. Ja, ja si sit kun ollaan sitä just mietitty se, että et piippu alhaalla ylhäällä näin, niin että et, okei, okay, että sun pitää pystyä laskemaan se piippu alas, jos sun esimerkiksi oma taistelija kulkee siitä. Mutta ihan samalla tavalla mä nostaa ylös, laskea alas, jos se perä on yli tuolta. Ja esimerkiksi ynnäkökiväärin rekyli on niin he hepponen, että se, sä et tarvii oikeasti sitä perää olalla. Joo. Ihan sama, mitä jotkut väittää. Niin, niin se, se on, on. Se, se on niinku ihan se, kuitenkin. Se, joo, joo. joo. menisin enemmän tuohon, mutta en ja just silleen, että siis lisää niin kuin keinoja vaan siihen keinovalikoimaan työkalupakkiin. Mm. Että se niin, ei niin ole no. niin kuin välttämättä, että sä tuut sitä käyttämään, mutta että sä tiedät, että tällaistakin voi, voi, tehdä. Voi. Jou, niin. kyllä. Joo, ja sitten on paljon sitä, että olla, ollaan sitä mieltä, mutta kun se rynnäkkökivääri on väärä työkalu siihen, siihen ympäristöön ja muuta, niin. mutta sitten tosiaan puhutaan meidän reserviläisarmeijasta, millä on aika aika niinku rajattu, rajatut resurssit, Kyllä. ja siellä ei tosiaan joka kerta, kun vaihdetaan, vaihdetaan metsämaasta TRA-kontekstiin, niin ei ole vaihtaa sitä tuliluikkua sitten johon, johonkin johon parempaan kivenpään. Joo, joo. Se on aika pieni osa seistiä. meistä, joka voi mennä häkkivarastoon siinä vaiheessa, valihtee itselleen toista pysyä. Kyllä, ja, ja sitten se, että... Niin lähtökohta on se, että mä just eilen taisin Twitterissä keskustella, tuli joku veitsikontekstiin liittyvä, niin oli se, että yksi, yksi kanssakeskustelija siis sanoi, että, että sun ei koskaan pitäisi olla paljaan käsin veistä vastaan. Niin, niin mutta mitä pitäisi. jos sä olet? Niin. <laughs> niin, niin, niin on tavallaan se, että niin okei, joo, en mä halua mennä siihen tilanteeseen tuolla välineellä, varsinkaan ilman patruunoita tai häiriöpiipussa. Mutta mitä jos mä löydän itseni tilanteesta, niin silloin se odaluupin pitäisi vaan niinku ihan saatanan nopeasti pyörähtää. Jop. Että mä saisin tehtyä jotain, jolla mä ostan aikaa itselleni, esimerkiksi tehdä se ylimääräisen latausliikkeen. Joo, just näin. Hei, vielä täytyy Defendosta kysyä ihan semmoinen niin kuin perusjuttu, että pystyykö siinä kilpailemaan, järjestetäänkö siinä jonkunnäköisiä skaboja? No, lähtöoletus on oikeastaan se, että kun Defendo on itse itsepuolustuslaji, niin siinä ei kilpailla. Joo. Mutta, koska ihan niin kuin lajin ki mi kiinnostavuuden kannalta, niin aina on vähän semmoinen ongelma, että ihmiset kuitenkin haluaa, esimerkiksi, että sulla on tasojärjestelmä, että sulla on joku vyö tai mm. taso tai muuta, että sulla on joku konkreettinen että nyt mä saavutin jotain, kun mä olin harjoitellut ja mä kävin kokeessa ja muuta vastaavaa. Ja osa ihmisistä kuitenkin niin kuin on orientoitu. ne haluaa mitata niin kuin itseään toista vastaan. Niin Defendos on periaatteessa olemassa tämmöinen niin Defendo-duellum, joka tulee tuosta latinasta, että kaksintaistelu. Eli, eli tiettyjä juttuja, jotka ovat oikeasti itsepuolustuksen kannalta hyödyllisiä, niin siinä duellumissa on pystykamppailuosio, siinä on mattokamppailuosio ja sitten siinä on veitsitaistelu. Eli periaatteessa on se, että et tota, jos otetaan ottelupari, otetaan erä pystyottelu, jos toinen saa hyvän, kovan takakäden lyönnin tai takajalan potkun osumaan, niin sitten saa pisteen. Ja sitten, sitten tota noin, niin kolmesta pisteestä se voittaa. Tai sitten jos aika loppuu, erä tulee täyteen, niin sitten tota, se kummalla on enemmän pisteitä, niin se voittaa. Sitten sen jälkeen pieni huili, sitten sen jälkeen ottaa mattopaini. Ja sillä tavalla myös, että toinen lähtee, ensi arvotaan, kumpi joutuu selälleen maahan ja kumpi lähtee päältä. Eli tavallaan toisen pitää osata hyökätä ja toisen pitää siinä lähteä puolustautumaan. Et se on joutunut kaadettu maahan. Ja siinä sitten tilanne on se, että jos sä saat lopetettua semmoisella tekniikalla, mikä on, niinku, siinä on rajoitettu niinku tekniikoiden määrää, mitä saa käyttää, että et ne on niinku itsepuolustuksellisesti järkeviä tekniikoita niin sitten jos sen saa lopetettua tai, sä, tai, sitten tuomari kertoo, että kumpi oli parempi, kumpi dominoi esimerkiksi positiot paremmin tai muuta. Nyt jos voitot on tässä vaiheessa tasan, toinen voitti pystykamppailu, toinen voitti mattokamppailu, tulee ratkaisemaan vaikka veitsi veitsitaista. Jos se veitsi vastaan veitsi ja jos sä saat ö, kriittisiin kohtiin naamaan tai kaulaan yhden osuman, niin se ratkee saman tien. Jos tulee torsoon, niin kolme osumaa, niin sitten tota noin, niin sitten tulee sitten voitto. Että, että on enemmän, tämä ei ole Suomessa ei ole saavuttanut hirveätä suosioita, tämä on enemmän niin kuin harjoitusmalli, että välillä sparraillaan. että treenataan sitä, sitä pystykamppailua, mattokamppailua, kun tämä on niin kuin kuitenkin tosi kiinteä osa, on se, että toinen yrittää oikeasti vastustaa sitä, mitä toinen tekee. Et molemmat yrittää täysillä, koska tämmöinen niinku tyyppinen, että master tekee jotain ja toiset lentää sen takia, kun ne haluaa uskoa siihen, että näin tapahtuisi, niin tämmöinen ongelma saattaa tulla varsinkin itsepuolustuskontekstissa, jos ei ole sitä kilpailua, ellei oteta tämmöistä oikeasti niin kuin kilpailullisesti, että otetaan niin kuin toista vastaan ja pyritään saada hyvä osuma, semmoinen niin kuin lopetukseen johtava osuma tai, tai ote tai joku muu vastaava siihen toiseen. Eli niin lähtökohta on se, että lajissa pääsääntöisesti ei kilpailla, mutta yksi harjoitusmenetelmä, on tämmöinen kilpailu. Okay. Öö, entäs jos kuulijat haluaa päästä kokeilemaan? Defendo.fi, sieltä löytyy kaikki Suomen seurat, missä on aktiivista toimintaa tällä hetkellä. Ja tota, tuota, tuota, pääkaupunkiseudut löytyy, löytyy pari seuraa ja, ja tota, käykää sieltä katsomassa. On, on tota, myös voi ottaa yhteyttä sitä kautta esimerkiksi, sieltä löytyy yhteystietoja, niin voi ottaa esimerkiksi liiton, kavereihin tai muuta. jos haluatte, jos teidän paikkakunnalle ei ole, niin voidaan järjestää sinne esimerkiksi kokeiluseminaaria ja muuta vastaavaa. Tai voi mun huottaa yhteyttä. Niin, niin mä oon siinä, siinä, kuitenkin niin tämmöisten, puhutaan tässä kansainvälisestä kehitysryhmästä ja kansainvälisten ohjaajien koulutusryhmässä, niin, niin meillä on niin hyvät suhteet tonne kontaktiverkkosto semmoisiin kavereihin, jota, jotka tekevät näitä seminaareja esimerkiksi ulkopaikkakunnille ja, ja, voi tulla vetää treenejä. Niin just. Sulle voi huikkailla niin, esimerkiksi, esimerkiksi Instagramin puolella at Defendo Green Director. Kyllä, Joo, just niin. sieltä löytyy. Tota, no mikä on sitten mielenkiintoisin tai eksoottisin paikka tai koulutustapahtuma, missä saat kouluttautunut tai kouluttanut? tai? No, mäkin olen vetänyt noit sen verran paljon, että, että tota, mä pohdin tätä, että mikä voisi olla semmoinen niin erityisesti, mutta Mä sanoisin, että yksi niin kuin isoimmista kokemuksista liittyy siihen, kun mä vedin ilmavoimien ensimmäinen kansainvälinen valmiusyksikkö, laitettiin pystyyn. Siinä oli muistaakseni 250 henkeä, niin mä vedin niille kaikille treenit. Eli, eli tota, kun me, me treenattiin näitä juttuja, niin, niin ne oli jaettu semmoisiin, se oli jaettu kymmeneen ryhmään se porukka, ja, ja tota, vedettiin kolme päivää silleen, että neljä ryhmää päivässä, aina sama, no niin. sama juttu, niin silloin se rupesi olemaan se toisen päivän, toisen päivän toiseksi viimeinen tunti, niin oli vähän silleen, että kerroinko mä jo tämän vitsin teille vai, <coughs> <coughs> vai tota niin mihin tämä liittyy ja muuta vastaavaa. Se on yksi semmoista niin massiivisimmista työvoitoista, missä levitettiin sitä ilosanomaa tavallaan niin kuin erittäin isolle porukalle ammattisotilaita ja reserviläisiä, ketkä oli silloin siinä yksikössä. Sä et kuitenkaan päässyt vetämään semmoista paraatikenttätyyppistä, mitä tuo jossain niin, propagandoissa <laughs> näkee, että koko jengi, jengi istutettuna johonkin paraatikentälle ja siinä ei ihan, koordinoituja liikkeitä. Ei ihan tämmöistä se, se ei niinku noin pääsääntöisesti <laughs> ei kuulu tohon konseptiin. Mutta mut sitten yksi semmoinen niinku tosi, tosi niinku palkitsevi juttu oli myös se, me tehtiin tietyn porukan kanssa, me valkattiin semmoinen jengi, jotka oli, suurin osa oli Defendo-ohjaajia ja sitten se oli muuta semmoisia harrastajia, jotka oli pitkään tehnyt, tehnyt juttuja, kun meille tehtiin tämä koko ohjelma, et me, me ensin testattiin pari vuotta sitä, Sille että me, me saatiin vehinä järkättyä kursseja, sitten me mentiin, mentiin tuota satakunnan lennostoon ja tälle porukalle vedettiin sitä ja me testattiin, että tavallaan, että minkälainen tekniikka miten helppo se opettaa, miten se toimii ja treenattiin tämmöistä ja se tehtiin semmoinen niin mittava määrä töitä parin vuoden aikana ennen, että sitä ei lähdetty vaan sille, että lähdetään niin kuin tosta noja, aletaan vetää tuotetta, vaan siihen liittyy tämmöinen kehitystyö ja, ja sitten sillä porukalla niin kuin kehitettiin sitä, sitä juttua, että hierotti jotain tekniikoita, hierotti jotain opetusmenetelmiä, että tämä olisi parempi ja sit todettiin, että jätetään tämä esimerkiksi pois, että tässä tapahtuu liikaa loukkaantumisia suhteessa siihen, että mikä, Tämä, tämä on niin kuin hyvä harjoite, mutta se on liian vaarallinen suhteessa siihen, että me tulee aina aivotärähdys, kun ne. tätä tehdään ja muuta. Että, että siellä on niin kuin muutamia tämmöisiä, että en, mä voi, en, voi, en nimetä yhtä yksittäistä juttua, joka olisi ollut kuin kaikkein hienoin tai, tai oudoin. <laughs> <laughs> Joo, no, me vähän ollaan pyöritty tämän, tänään ympärillä tässä, mutta miten tärkeä rooli on se että mitä sulla niin tapahtuu korvien välissä lähitaistelussa. Ja me usein tykätään tässä podissa kysyä sitä niin taidot versus korvien väli. Tavallaan. Et, niin taidoista ollaan puhuttu ja on tärkeitä että sitten niin pitää olla. Mutta miten isossa niin roolissa ihan vaan se korvien väli, asenne, mentaalinen puoli. Edell Edellisissä jaksoissa, mitä äänitettiin, puhuttiin paljon esimerkiksi periksi antamattomuudesta. Mutta... Joo. Tota, lähitaistelun ehkä se tärkein juttu olisi se, että se antaisi niin kun, niitä eväitä tehdä se päätös. Ja periksi antamattomuutta siitä, että toteutetaan se päätös ja sitä, että me ei jähmetyttäisi. Kun me puhutaan tästä odaluupista, niin äh, tiedätte varmaan tämmöisen, että tapahtuu semmoinen joku jähmettyminen – siinä vaiheessa, kun mulle tulee joku yllättävä tilanne, niin sitten henkilö saattaa mennä, että se ei kykene – toimia niinku lainkaan, kun se johtuu siitä, että sille ei ole kokemuspankissa tavallaan mitään, mihin se voisi – verrata sitä, mitä se nyt näkee. Niin pyritään antaa sinne kokemuspankkiin niitä kuvia – semmoisia esimerkkejä, jonka perusteella se, voisi se henkilö valkata sen jonkun tietyn toimintalinjan, joka just sille yksittäiselle jääkärille on helppo opettaa, että se on se, että hyökkää. Ja sitten se toteuttaa sen jutun, niin, niin tota, se taas ruokkii sitä myös semmoista niin kontrolloitua aggressiivisuutta. Et, et, tota, mä sanoisin, että ehdottomasti tavallaan se softa on kuitenkin niin kuin sitä kova tavaraa tärkeämpi. Et siellä on Meillä on se primäärinen, on se rynkky ja sekundäärinen on se pistooli ja, ja tertiäärinen on se puukko ja sitten on tämä when the shit gets reality teri, on se mikä tahansa. Juuri näin. Mä näkisin tää ensisijaisesti niin kuin henkisenä työkaluna, mutta lähitaistelukoulutuksen varjolla taas meidän on hyvä tehdä myös fyysistä harjoittelua, koska niin kuin hyvä fyysinen suorituskyky, ihan siis niin kuin pelkästään, että jos sä oot hyvässä kunnossa, niin se helpottaa taas, että se, vapauttaa sun päätöksentekokapasiteettia ja muuta, koska sun niin kuin tavallaan tämä stressin, puhutaan tämmöistä niin kuin stressikylpyamme, että Joo. kun sitä stressiä kerätään riittävän paljon, niin se jossain vaiheessa tulee yli sieltä. Niin se, että, että jos sä hyvässä kunnossa, niin se ei ole tavallaan niin kuin se ongelma, että sä jaksat tehdä juttuja ja muuta, niin silloin sä ehkä pystyt paremmin sietämään sitä ja pystyt ajattelemaan rationaalisesti ja muuta. Niin lähitaistelukoulutus on parhaimmillaan, niin, niin kuin Defen, puhutaan Defendosta, niin Defendo-logo on kolmio. Yksi kolmion osa on tekniikka, eli meillä on oikeat tekniikat, jotka sopii tiettyihin tilanteisiin. Toinen on taktiikka, eli se, että me osataan käyttää niitä oikeissa paikoissa oikealla tavalla. Ja kolmas on fysiikka, eli kolmio, si, si, kaikki kolmion sivut pitää täyttyä siinä harjoittelussa. Ja se, se on silloin myös, se kasvattaa sitä sun fyysistä kuntoa. Sen lisäksi, että se on taktiikkaa ja se on sitä oikeaa tekniikkaa. Ja nämä on varmaan sellaisia asioita että nämä varmaan sitten vähän valuskelee myöskin niin kuin siviilielämän puolelle ihan puhtaasti niin kuin niin kuin stressin mm. sieron suhteen. Kyllä, meinaisin sanoa ihan samaa, että aika, aika hyvin oikeastaan niin kuin semmoinen, semmoinen words to live vai ihan yleiselläkin tasolla. Että. Joo, että et, kyllä mä niin kuin suosittelisin oikeastaan kaikille ihmisille kamppailulajien edes kokeilemista. Et se on ihan ymmärrettävää, että jotkut ihmiset on vaan sen verran pehmeitä, että ne ei halua mm. niin kuin sietää jatkuvasti sitä epämiellyttävyyttä. Mutta mm. mut se, että elämästä tekee aika paljon helpompaa, ensinnäkin se, että Yksi, niin mä ajatellaan Maslown tarvehierarkia. niin meillä on siellä ihan alatasolla on niin kuin se, että meillä on ä, ruokaa ja vettä suurin piirtein lähtee sieltä, niin kuin, että me ei kuolla siihen niin kuin välittömästi. Toinen taso on jo sitä, että meillä on suojaa säältä, villieläimiltä, meillä on tota, security, niin kuin secure income, mm -hmm. että meillä Joo. on esimerkiksi töitä, me saadaan jostain tuloa, me saadaan ruokaa, mutta siinä on myös turvallisuus tämmöinen, että, että tosiaan niin, niin se, että me me ei niin kuin voida tavallaan elää tilanteessa, jos me koetaan turvattomuutta jatkuvasti. Et silloin ihmisellä on niin pääsääntöisesti kaksi defenssimekanismia. Toinen on se, että se sulkee sen pois. Se valehtelee itselleen, että sitä turvattomuutta ei ole. Ja sitten tulee täytenä yllätyksenä, kun tulikin se joku väkivalta tai joku tämmöinen. Mutta jos sulla on edes vähän hallussa se väkivalta, sä oot altistunut sille, sä tiedät, että mulla on jotain keinoja vastata tuohon. Elämästä tulee ihan helvetisti helpompaa, kun ei tarvitse pelätä sitä väkivaltaa. Just näin. Onko muutoin vinkkejä, jos ihan puhtaasti siviilis joutuu jotenkin uhkaavaan tilanteeseen, niin onko se vanha viisaus, että pakoon? se, on, tietysti hyvä. Että aina kuitenkin kannattaisi välttää, koska mikään kohtaaminen ei ole riskitön. Aina voi olla se, että, että tulee se joku ase sieltä tai ylivoima tai, tai joku muu vastaava. Ja itse asiassa aina, jos joudutaan fyysisiin keinoihin, niin siihen liittyy tosi paljon riskejä myös sille puolustautujalle. Vaikka se tekee niin kuin lähtökohtaisesti oikeutetun teon, että hätävarjelu oikeuttamisperuste rikoslaista löytyy neljäs luku neljäs pykälä, niin, niin, totano, niin sanoo, että me saadaan tehdä niin kuin tarpeellinen puolustusteko oikeudetonta hyökkäystä vastaan. Mutta sen oikeudettoman, sen tarpeellisen puolustustojen seuraukset voikin olla kohtuuttomat. Esimerkiksi yksi lyönti voi tappaa. Henkilö kaatui pöydän kulmaa ja löi päänsä ja kuoli siihen. Niin tälle on oikeus todennäköisesti laittaa meille siitä jotain sanktioita. Sitten kun me mietitään, että oliko tämä oikeasti sen arvoista, että, että jos tämä olikin ekotappelu, taksijono, nakkikioski, joku tämmöinen, että se johti mulle niin kuin peruuttamattomiin seurauksiin esimerkiksi loppuelämän kannalta, niin kun sitä tälleen miettii, niin ehdottomasti kannattaisi aina välttää. Mutta sitten toisaalta mä en haluaisi liikaa tavallaan niin kuin Öö, mennä sillekään linjalle, että aina jos joudut tilanteeseen, että sä aina tehnyt jotain väärin, koska ei näinkään ole. Jotkut ihmiset vaan, niin kuin, sä voit joutua yllätyshyökkäyksen kohteeksi. Sä voit joutua semmoisessa paikassa, että sulla ei ollut mahdollisuutta väistää sitä. Jolloin sitten se tavallaan se, se puolustautuminen voi olla perusteltua ja onkin perusteltua, niin, niin tavallaan se, että, että, sitä... Mun mielestä kaikki kamppailulajit olisi parempi kuin ei mitään että harjoittelee edes vähän jotain. Jos on mahdollista, jos, jos sulta ei löydy nimenomaan itsepuolustuspesifiä lajia, kuten esimerkiksi vaikka Defendo, johon sä voit mennä, niin sitten mä suosittelisin, että okei, että, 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 että on, on niin kuin hyvä vaihtoehto kans, jos, jos niin kuin mennään aika se orientaatio edellä, se, se niin kuin itsepuolustusorientaatio edellä, mutta jos ei sulla ole tämmöistä niin sanottua itsepuolustuslajia saatavilla, niin kamppailurheilut on kuitenkin siitä hyviä, että esimerkiksi vaikka brasililainen jujutsu, on ehdottoman hyvä laji, koska siinä sparrataan hyvin aikaisesta vaiheesta, jolloin tulee oikeasti sitä, että molemmat pyrkii täydellä voimalla tekemään juttuja. Se on eri, ensinnäkin erittäin hyvää kunnon kasvattajaa, voimankasvattajaa, mutta sä opit myös tekemään semmoisia juttuja, että vaikka ne ei ole ehkä niin itsepuolustuskontekstissa, just siinä ytimessä, mutta tavallista kadunmiestä vastaan, niin ne voi olla älyttömän hyviä juttuja. Tai sitten nyrkkeily esimerkiksi, niin – niin kaikki tämmöiset tällaiset niin kuin ihan kehäkamppailutkin, niin nämäkin ovat parempia kuin ei mitään niin kuin lähtökohtaisesti. Niin, siellä on ainakin jonkunnäköistä tekniikkaa Kyllä, niin, se no. joutuu siihen tilanteeseen. Oh. Ja, ja, sitten sitä ei voi niin liikaa korostaa, niin se fysiikan merkitys. Eli ole hyvässä kunnossa, niin elämä on niin ihan helvetisti helpompaa, jos on hyvässä kunnossa. <coughs> Kyllä. No, mä, jo. mä, mä niin joskus sanoin, että mä oon niin setämieheksi niin kohtuullisessa <coughs> kondiksessa, että tuossa että tossa, tota niin toiminnallisen urheilun SM-kisoissa olin – oli viime vuonna, missä tapahtui paha loukkaatu, että mut repes rintaliha siirti siellä Oho. kisoissa. Ja, ja tota, niin, mutta siinä vaiheessa niin se oli ihan realistista, että mä olisin, niin kuin, mä olisin voinut kilpailla pronssilta esimerkiksi. Et mä niin siellä oli silloin niinku 50 sarjassa siellä aika hyvällä tasolla. Et, niin ihan sille kohtuullisessa, kohtuullisessa että, et parin sadan kiloa maastavetoa reju satku rinnalle ja, ja, tälleen näin, että, että ihan niin sille ok, niin sä onkin sanonut, että on parempi olla, olla vain vanha kuin että vanha ja heikko. <tos> <tos> siinä on niin kuin yksi, yksi, disadvantage niin kuin vähemmän kuin niin joo, just noin. Kyllä. Joo. joo. ja tuli tuosta aikaisemmin mieleen vielä asia, mitä me ollaan tässä toisteltu aika paljon. Kaikki on kotiin päin. Kaikki. Ja, ja se, niin kuin, sit, kun taas me ajatellaan niin kuin, vähän teidänkin ydin, ydinalueet, mitä, mitä niin kuin, helvetin hyvää työtä teette sen suhteen, että niin kuin, pyritte aktivoimaan reserviläisiä esimerkiksi ja muuta vastaavaa. Jos et mitään muuta tee, niin harjoittele nyt edes fysiikkaa. Joo. Just näin. Koska silloin taas on, kaikki on paljon helpompaa, jos saat edes hyvässä kunnossa. Näin on. No. Mieli jaksaa paljon paremmin Kyllä. siinä kohtaa. Ja, ja taas tämä taas niin kaikkeen elämään. Näin on. Et just esimerkiksi tämä niin kuin, puhuttiin siitä, että aamulla, aamulla veet tai lenkille tai salille tai muuta vastaavaa, niin siinä on montakin juttua. Yksi on se pelkästään niin kuin se fysiikka -juttu, mutta toinen on se, että sä myös harjoitat mieltässä joka kerta. Onko tullut yhtä aamua sille, että tulisi mieleen, että en mä, en mä jaksaisi tänään lähteä, mm. mutta sä meet sen takia, kun sä oot tehnyt sen päätöksen. Onko se niin vahva mieleltäs se, et sen päätöksen? Niin tämä vahvistaa sua taas siihen, että Mulla on tiettyjä rutiineja, jos mä pidän kiinni ja sotilaselämässähän se on aika pitkälle sitä, että sun pitää, vaikka sä oot se vartiomies, ei, ei tapahdu yhtään mitään, mutta mun pitää tehdä kaikki viimeisen päälle kunnolla, koska se voi tänään olla se juttu, milloin se tapahtuu, milloin tarvitaan niitä taitoja. Just, näin. Ja taas on takaisin vähän aikaisempaan keskusteluun tuolta edellisestä jaksoista, niin tämä tämmöinen niinku pienten asioiden oikein tekeminen, että ne, ne kertautuu. Kyllä. Tämä liittyy niinku saumattomasti toisiinsa. Kyllä. Tota, tuli mieleen taas aikoinaan, mutta tuli vastaan tämä, tykkään toistella asioita edellisestä podcastista, joten toistelen sen jälleen Onko, onko tämä liikuntaopas? Kyllä vain, kyllä vai. mutta se oli puolustusvoimien tai puolustuslaitoksen jumppa-opas vuodelta 45. Hyvä kunto lisää mielen rohkeutta. Se on muuten totta. Joo, Itse niin. asiassa tuli mieleen tästä, tästä niin, niin tota, roomalaisia gladiaattoreita, aikana, kun koulutettiin, niin siellä puhuttiin tämmöisestä, että oli, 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 kestävyyden harjoittelu, oli voiman harjoittelu ja sitten oli vihaisuuden harjoittelu. Niin vihaisuuden harjoittelussa tehtiin voimaharjoittelua nopeasti. <tos> <tos> et, et, tota no, niin esimerkiksi sille, että tiedätkö, niin kuin uupumukseen asti nopeasti teet tiettyä päättäväisyysharjoittelua, Se nostetaan nostat jotain raskasta esinettä ja sä toistat sitä sinne uupumukseen asti ja sitten teet vihaisesti sitä monta kertaa, niin tämäkin on yksi tavallaan semmoinen niin mentaalista Valmistautumista. Kuulostaa crossfitiltä. No, no niin, nimenomaan. Ja aika yllättäen just tämmöinen toiminnallinen harjoittelu on tullut niin kuin sotilaspuolellekin. Että, et tota, siihen aikaan kun mä aloitin, niin sotilasurheilija oli vain hiihto, juoksu, suunnistus. Just näin. Ampuma hiihto, ampuma juoksu, ampuma suunnistus, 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 suunnistus hiihto. Mutta kunhan se oli vain numerolappu rintaa ja mitä pidempi matka, niin sen parempi. Mutta sitten niin kuin, onneksi tuossa 2010-luvulla – ja silloin ruvettiin järjestämään ensimmäisiä näitä niin military cross-training-kisoja, joka on nyt vakiintunut esimerkiksi tämmöinen toiminnallinen urheilu, missä Joo. just tosiaan niin kuin, siinä yhdistetään kaikki näitä kestävyyden osa-alueita tai niin kuin kaikkia fitneksen osa-alueita, eli taitoa, voimaa, kestävyyttä, nopeusvoimaa, maksimivoimaa. Joo. kestovoimaa, kaikkea niin kuin semmoista. Niin, niin Tämä on, niin on positiivinen piirre siihen suuntaan, että palvelee niin kuin enemmän isompaa joukkoa, Et niin ei just. pelkästään niitä kaukopartioita. Niin, ei. <coughs> niin just. Kyllä, kyllä. No tota, jos sä soisit niin reseryläisten tietävän jonkun yhden yksittäisen asian lähitaisteluun tai voimankäyttöön liittyen, niin mikä se olisi? Tekniikasta, kun puhut. Vai, vai asiasta. Ihan, vai, vaan, ja... ihan vaan mitä tahansa, mitä liittyy. Ovihanen. Tee päätös. <laughs> ja, tee <laughs> aggressiivinen päätös ja pysy siinä. Älä, älä näytä heikkoutta. Ota dominanssi. Niin just. Se on oikeastaan niin kuin mentaalipuolelta okay. Tärkeä juttu. Noni. Erittäin hyvin sanottu. Sanoisin varmaan kymmenettä kertaa tässä jaksossa. <laughs> mutta... Kiitos. Minkäs, minkäs teet, kun ei mitään huonoa sanottavaa näköjään <laughs> <laughs> niin. Hei, Loistava. suuret kiitokset. Kiitos Kiitoksia. paljon. Oli mukava olla täällä. Yes. Kiva, kun olit. niin. Hyvä. Huh, se saatiin vielä alle tunteroiseen. Oho. Silloin me se kerätään hei. ihan nopeasti riistarat, jos me otetaan pikku vielä. Voidaan ottaa. voida ottaa. Meillähän tavallaan esilöylythän tuossa tulikin. Niin kuin, jos sitä hyödyntä.